Heippa ihana täältä länsirannikon kohtuu kirpakasta pakkasesta. Tätä videota katsoessa varmaan huomasitkin jo, että mun somekanavien ulkonäkö on kokenut aika ison muutoksen. Ei mitään hätää. Kaikki palvelut, joista oot nauttinut, on saatavilla ihan niin kuin ennenkin. Mut Ylvänpolku on nyt ihan virallisesti Rohtonainen. Sillä nimellähän mä oon tässä muutenkin kulkenut jo jonkin aikaa ja nyt se on virallisesti myös yrityksen eli toiminimen nimi. Otetaan pikavilkaisu siihen, mikä muuttuu, mikä pysyy samana. Meillä on muun muassa uusi verkkosivu, jonka kautta mä pystyn palvelemaan teitä monipuolisemmin ja asiointi helpottuu aika isosti. Mutta ihan samalla tavalla on täällä teitä varten kuin ennenkin. Kerrot vaan mitä sä tarvit ihana. Mut kurkataan vähän. Eli aloitetaan siitä, että meillä on upouusi verkkosivu rohtonainen.com, jonka kautta saat paljon lisää tietoa minusta, rohdoistani, palveluiden lisäksi myös tuotteista. Voit liittyä uutiskirjeen tilaajaksi vaikka suoraan etusivulta. Ottaa yhteyttä alapalkissa olevien yhteystietojen kautta. Tutustua mun palveluihin täältä suoraan eri sivujen kohdalla. Varata aikas suoraan ajanvarauskalenterista. Eli täällä meillä on suoraan velloupotus mun verkkosivuilla. Voit valita täältä haluamas palvelun, esimerkiksi vaikkapa tunnin mittaisen rohtohetken. Ja kalenterissa on joka viikolle tietyt ajat. Voit haluamalle ajankohdalle laittaa alkamaan sun ajanvarauksen. Sitten annat pyydetyt tiedot ja muistiinpanot kohdassa kerrot, että haluatko etähoidon tai tulkinnan ääniviestipalautteella. Haluatko tulla tänne Poriin kotivastaanotolle vai tavataanko vaikka videopuhelussa. Kerron sitten kunkin palvelun kohdalla lisää siitä. Ja sitten klikkaat, että varaa aika tai peruuta. Varausvahvistuksessa saat sitten vielä linkin, jonka kautta voit muuttaa tai peruuttaakin varauksesi. Huomioi siinä kohtaa sitten varausehdot. Aivan uutena asiana meillä on myös verkkokauppa. Ja verkkokaupasta voit ostaa nyt sitten ne meditaatiotallenteet sitä mukaan, kun niitä julkaistaan YouTubessa. Eli kun ostat tästä meditaatiotallenteen vaikka nyt sitten tämän ensimmäisen hengitykseni virrassa, niin sitten saat varausvahvistuksessa linkin, jonka kautta pääset sitä käyttämään. Täällä on myynnissä myös kaikki pienet loitsuesineet. Täältä voit tilata rohtokirjat 3 eri koossa, eli maxi, midi ja mini. Niitä ei tällä hetkellä siis ole valmiina, niitä saattaa kyllä tulla ja ne ilmestyy sitten tänne kauppaan, mutta voit tilata haluamassasi koossa. Ja valmistaa sitten sun tarpeisiin. Rohtokynttilät on täällä saatavina sekä eteerisellä öljyllä lisättynä että ihan ilman. Ja tänne kauppaan tulevat myös myyntiin mun viime vuosikymmenellä ilmestyneet runokirjat sekä digitaalisen kulttuurin väitöskirja, jos joku vielä niitä viimeisiä kappaleita haluaa itselleen kotiin, niin ne tulee hyvin edulliseen hintaan tänne ostettavaksi. Mitä muuta uutta? No erityisesti tietoisen läsnäolon palvelut, eli meditaatiotallenteet ja tulevaisuudessa myös tapahtumat ja muunlaiset meditaatio, rentoutukseen, tietoiseen läsnäoloon liittyvät asiat sekä itsekseni että
yhteistyössä muiden ihmisten kanssa. Siitä voit lukea lisää sivulla rohtonainen.com kautta sitten tietoinen läsnäolo. Täällä on informaatiota mun Young Living-toiminnasta. Voit varata myös suoraan ajanvarauskalenterista esimerkiksi ilmaisen konsultaatiokäynnin tai puhelun liittyä jäseneksi. Avustan sua siinä. Tai varata ajan, että tehdään sulle oma tilaus. Tai voit ihan vaan myös kysellä lisää siitä, että mikä tämä tämmöinen Young Living on ja miksi sä sanot, että ne tuotteet on niin laadukkaita ja miten mä voisin hyötyä siitä. Mitä tietoa tarvitkin, niin mä oon täällä. Tuttua on myös mun mentorointipalvelut. Eli on sun kanssakulkijana hirmu mielelläni. Mitä ikinä tarvitsetkin, ihana. Jos koet, että sun sisäinen viisautes alkaa avautua vaikka ihan uusilla tavoilla, että avautuu tai vahvistuu sellaisia kykyjä ja lahjoja, joita haluaisit ymmärtää paremmin ja käyttää vähän monipuolisemmin. Mentorointisessioissa voidaan keskustella, tehdä harjoituksia, opetella energioiden tunnistamista, energiasuojauksia, kehittää ja vahvistaa sun kykyjä. Voin pitää sulle pieniä hoitohetkiä. Voidaan tutustua myös läsnäolo- ja meditaatioharjoituksiin. Ihan mitä sä tarvitset. Mä koen, että mä olen ryhmien ohjausta ja opetusta tehnyt tässä elämässä tarpeeksi, mutta tällainen yksilöllinen mentorointi, ihminen ihmiselle, se voisi olla nyt se mun juttu. Ja selkeästi onkin, mä oon saanut siitä hyvää palautetta. Ja palautteeseen voit myös tutustua asiakkailta sivulla. Olen tosi kiitollinen siitä, miten kauniita asioita olette musta sanoneet eri tilanteissa. Se on antanut tosi paljon lisävarmuutta mulle. Ja ne kaikkein tutuimmat noidan palvelut, eli selväaistit ja energiapalvelut, on edelleen sun käytössä ihan niin kuin ennenkin. Mä olen väentapainen noita, shamanisti, näkijä, medio, energiaputsari, parantaja, eksorsisti ja hoidan ihmisten lisäksi myös eläimet, kasvi- ja kivikunnan olennot, luonnonpaikat ja rakennetut paikat, esineet, asiat, tilanteet. Eli pystyn palvelemaan sua tosi monipuolisesti. Ja täältä rohdot-sivulta, eli selväaistit ja energia-sivulta voit lukea lisää siitä, että millaisia selväaistipalvelut esimerkiksi voi olla ja millaista mun energiatyöskentely on. Melko tiiviisti nyt kerron tässä kuitenkin, joten voit aina halutessasi kysyä multa lisää. Mut varaa aikas ajanvarauskalenterista tai varaa konsultaatiopuhelu. Myös mun tutkijan taidot ja esiintymiskokemus, pitkä sellainen, on sun käytössä tarpeen mukaan. Kerrot vaan mitä sä tarvitset, ihana. Niin rakennetaan sulle sopiva palvelukokonaisuus. Se mikä jäi sanomatta verkkokaupan kohdalla on se, ja ajanvarauksen kohdalla on se, että molempiin tulee nyt myös verkkomaksumahdollisuus. Eli halutessasi pystyt sekä varaamaan, ostamaan ja maksamaan kaikki palvelut ja tuotteet nyt suoraan verkossa. Jos sulla on sellainen olo, että sä et ole tänään nyt just hirveän seurallinen tai sä oot ihan tosi väsynyt ja kaipaisit energiahoitoa tai mitä tahansa, mutta et just nyt halua kommunikoida mun kanssa suoraan, niin tää on ihan loistava vaihtoehto. Se myös antaa mulle mahdollisuuden käyttää aikaa somekanavien päivittämisessä hiukan vähemmän, mikä on mulle ihan tervetullutta. Mutta aina saat edelleenkin ottaa yhteyttä myös muita reittejä ja maksaa sun
palvelut ja tuotteet myös esimerkiksi MobilePayllä, tilisiirrolla tai sitten ihan kotivastaanotolle tullessasi käteisellä. Sivustolla on myös blogi, joka päivittyy säännöllisen epäsäännöllisesti sitä mukaan, kun tuntuu siltä, että mulla jotain merkityksellistä sanottavaa voisi olla. Myös YouTube-kanava on sellainen asia, mitä pyrin aktivoimaan. Tulevaisuudessa vähän monipuolisemmin ja paremmin. Huomaan, että tämä liikkuvan kuvan ja äänen yhdistäminen, sen kanssa kokeileminen kiehtoo mua nyt. Ja vielä sitten se, että olen nyt myös valmis palvelemaan kansainvälisiä asiakkaita, also for international customers, as a seer, psychic, energetic healer and cleaner, mentor, creator. Eli kaikki tämä. Muista liittyä uutiskirjeen tilaajaksi, jos haluat monipuolista, syventävää informaatiota mun palveluista, mahdollisesti tulossa olevista yhteistyöasioista, tapahtumista, kaikesta sellaisesta, mikä somessa ehkä jää maininnan tasolle. Ja siitä, miten vuoden kierto rohtonaisella etenee. Eli hei, tervetuloa rohtonaisen pakeille. Mä oon täällä sua varten. No niin, eli semmosia muutoksia ja sellaisia samana pysymisiä. Uudenlaisia yhteistyökuvioita ja kaikkea ihanaa on tulossa toivon mukaan tämän vuoden aikana. Pysy rohtonaisen matkassa ja nauti tästä sun vuodesta. Mä ainakin odotan sitä tosi suurella innolla.